No niin, pitkä uurastuksen jälkeen vihdoinkin päästiin tänne Jedi Academyin opettamaan meidän voimakykyjä ja tietysti lopussa saadaan tämä lightsaber eli valomiakka. Ensiksi meidän pitää mennä tapaamaan Luke Skywalkeria, joka on vissiin kaikille aivan tuttu hahmo. Jos se on, niin mene takaisin sinne kivealle asumaan. Elikkä minä nyt en katsele noita Jedi puhastelemassa tuolla niitten yksityisasioista, niin mennään suoraan sinne Luke Skywalkerille. Täällä se vissiin on. Siellähän se nypä on. Expecting you. Skywalker, you've come for your lightsaber. Yeah. After all these years? My Jan's been killed by a Jedi. Goes by the name of Desan. You know. I sensed a disturbance in the Force. I'll tell you about Desan while your trial is being prepared. Trial? A minor test to determine your fitness to wield a lightsaber again. Even in your relatively unpracticed state, you shouldn't find it too difficult. Why can't you Jedi ever do things the simple way? If the ways of the Jedi were easy, there'd be millions of us instead of dozens. Take Desan, for example. He was born on a planet unused to the wonders of the Force, where his seemingly magical abilities caused him to be feared and shunned by those around him. His childhood was one of loneliness and despair, until a visiting trader discovered him, recognized the Force within him, and brought him to the Jedi Academy. So he was a student. Yes. For the first time in his life, Desan was at peace. He'd found beings who liked him for who he was, beings who encouraged him to develop his talents. Over time, however, things changed. How? He became cold, severe. He belittled his fellow students for what he perceived to be their weaknesses, and argued, sometimes violently, with his teachers. During a training session, he struck down and killed a fellow student in cold blood. Desan said he was too weak to be a Jedi. He fled before we could counsel him, and he has not been heard from since. Until now? Yes. Kyle, I'm sorry about Jan. Yeah. Well, just give me my lightsaber and I'll be out of your way. As you wish. Your lightsaber is somewhere in the ruined temple to the south. To find it, you'll need to utilize your primary Force skills. During your test, I'll see if I can find some information on Desan's whereabouts. Good luck. Sitähän tässä tarvitaankin. Elikkäs, mulla ei ole nyt näppäimet pistetty mihinkään noihin Forceihin vielä, joten katsotaan se ihan hetken kuluttua, kun päästään sinne itse temppeliin. Missäkään tää temppeli nyt oikein sijaitsee sitten? Oliko se jossain täällä? Kenties. Ei. Hyvin muistaa tämän pelin, hyvin muistaa. Se oli vissiin tuolla. Siellä ne mättää. You must not fail. Ei ollut täälläkään, hihi. No, minkäs teet? Perhänä, kun tästä ei muista oikein mitään. Tosta ovesta mennään sisään nyt. Tuolla, no niin. Ja tästä se lähtee Jedi Templeen. Ensimmäiseksi ilmeisesti on kyseessä Force Bush, eli tämä työntövoima. Olis nyt aivan väärin muista. Oliko vissi sillä salapaikko, mitä meni ilteen? Mennään suoraan tuonne reikään! Noin. Noin. Ja täällä sitä ollaan. Elikkä se ensimmäinen tehtävä on mennä tonne. Jep. Siinähän se on.
New Force Power Information, eli Force Pussy. Vaihdetaan siihen tota kontrolliksi Force Powers 1 Pussy. Noin. Eli tämä ensimmäinen testi on suht helppo. Pitää kääntää vaan nämä palikat täältä ylhäältä. Niissä paljastuu tommoinen kuvio. Ja tuossa alhaalla on laatto ja tuo kuvio pitää matchata niiden kanssa. Eli niin siis tuohon nuolen suuntaiseksi. Eli toi on nyt oikein. Toi ei oo oikein. Noin. Sekä ei oo oikein. Se on oikein. Se ei ole. Se on. Se on kanssa ja sitten tuo vielä ja on siinä. That wasn't too bad. Ja seuraavaksi on luvassa sitten Force Bulli. Pull. Vaihdetaan siihen kakkoseksi. Eli niin sanotusti tämmönen vetovoima. Ei mitään kummallista tässäkään voimassa. Otetaan nää laatat tuolta seinästä ulos. Oho, pitää mennä ton, ei elä yle. Ui, kun mä sitten näistä pois. Tos jatkuu vielä, jos haluaa mennä ton. Ei siinä mitään rajaa. Vissi. Ei. En tiedä, onko toi sekretaria vissii tuolla kulmassa, että pääseekö sinne sitten. Mikä? Mitä? En mä voi tälleen pudota koko ajan, hei. Pitää vaan todeta senkin verran, että tuo peli on paljon helpompi pelata sinne. 3D person. Voi helvetti! Siis ei first personillä, niinku tälleen mä oon pelannut koko ajan. Mutta on paljon helpompi pelata sillä kolmannella. No niin. No, ota kiinni! No. Secret area. Ai niin, tästäkin pitää vetää näitä. No. Voi että, kun kesti kauan. No, ei voi mitään. Jatketaan seuraavaksi, eli seuraavaksi on luvassa Force Speed, oisko? Kyllä. Vaihdetaan sekin tänne kolmoseen. Mä luulen, että noi F on melkein parempi tässä kuin nää ykköset ja kakkoset kolmoset. Mä vaihdan aseet niistä kumminkin. No, kumminkin. Tässä on tarkoitus painaa sitä. Missä on se nappi? Tossa on se nappi. Eikä. Nyt ihan väärinpäin. Siis tästä aukee toi ovi tuolla eessä päin ja sit pitää painaa toi speedin käyttö. Niinku tähän malliin. Joo. Minä muistan niin vähän tästä pelistä, että antakaa anteeksi. Annetaan ton Forcen latautuu hetkisen ja mennään tän päälle. Pistää toi speedi. Ei oikein toiminut sekään. Selvä. Siis mennään tän päälle. Se aukaisee kaikki nää ovet. Ja sit speedi käyttöä. Noin. Tuolla mun valomiakka. Siellä saan vielä yhden Force Powerin, joka on mikä? Force Jump. No se on automaattisesti.